Kalia. Perkele, ylätahde. Kalia. Joo. Tuu. Mä oon pelata sitä Windows-modessa. En mä tykkää tosta, kun se menee full screen. Nyt se on. No. Ei. No. Kalia. Perkele. Moraa kylkeä. Sairaan nopea. Jee. Kalia. Nyt banaani. Nyt banaani. Kalliaan sen. Ei koskaan liikaa. Tässä vaan. En juokse. Mä vaan menen tästä nyt ohite. Mene hyvä vartija siihen. Jee. Perkele. Nyt voitetaan tuosta banaani. Tällä oli 2 vartijaa. Mumma labukaa. Mikä sitä? Vartbia. Jumalauta vartija, menee jumalauta juoksut. Otetaan juoksukisa. Juoksukisa. Vartija. Vartijat. Juoksukisa. Lappumiakki 24 kalia. Mä tarvitsen aseen. Jee. Mumma. Painu vittua. Tämä on... Hei. Me saa vartija pois. Mä otan lisää kalia. Ja... Ei saatana. Tuli turppi. Heti tuli turppi. Heti vedetään turpaa. Banani. No niin, juoksu kaljaa. No, oi, no, oi. Me pois vartija. Sua ei kaivata täällä. Me pois, mene jo. Mene vittuun. Kato kuinka nopeasti mä juoksen. Mitäs tässä on? Jumma. Ette saa mua kiinni. Vittu vielä seinää. Oispa first person. First person. Vittu tämä vartija. Mene jo. Menekö? Tässä puuttuu liekkipipo. Sitten sairaan nopea. Sieltä tulee toinen vartija. Potilas laitetaan tuohon banaaniin. Ja nopeasti nyt. Ja tosta poimitaan papuja. Mitä? Ei kuollut. Banaania. Juosta erittäin nopeasti tosta. Ai, mummo. Fuck you. Ja siihen banaani. 24.
Mitä ei se tapa? Pakko kokeilla. Päästäkää! Kuinka tämä toimii? Vartija, otako tämän lehden? Sitten se ihmettelee. Mitä? Otan tosta papuja. Ja... Tästä tuli juutalainen! Äkkiä. Vartijalle pornoa. Ole hyvä. Mene jo hakemaan pornos. Ja tähän lehtiä. Ota ne 24 ja mene. Ei sitten. Mene jo vittu siitä. Mummo, fuck you. Siinä vartijalle tää... Vartija, fuck you. Jos mä vaan pieräsen tähän. Ei suuma. Kuinka litli? Tästä juoksen jo. Tosta toi. Papuja. Ja mä oon jumissa. Haluan kaljaa, mutta olen jumissa. Vartija, auta. Olen jumissa. Tämä on kuoleva. Mitäs mä... Oi. Hei, kaasut meni muualle. Vittu. Vittu. Alkalia. Restart uudestaan. Juoksu kaljat. Menee ja... Vartija, fuck you. Sä jumitat tämän peliin. Kävele banaani. Kävele banaani. No, mitäs nyt kävi? Hehehehe. Sieltä tulee toinen vartija. Kyytinne. Vitu mummo. Voitko painua helvettiin siitä? Vitu vartija. Mä tuun tappaa teidät nyt, saatana. No, tommonen. Toi bukaamaan tohon. Ei. Bukaa. Kyllä. Tässä on hyvät fysiikat. Meno Code Simulator. Noin. Nyt se on siellä. Hankitaan tämä täältä. Ai, tässä on aika. Voi vitsi, mä en huomannut. Tässä pitää olla nopea. Tuosta banaani. Otetaan parit ostoskärryt. Bukataan ne siitä. Ai, hyvä se menee. No, tosta. Mummo, painu vittua. Tosta menee jo. Joo, tää teki uuden painovoiman. Vitu vartija. Menee jo. Oi siitä noin. Ostoskärryt käyttäytyy miten tahtoo. Vähän noin. Ja siitä. Äkkiä. Ota. Ja sayonarasta. Pakautuja.
Missä on? Oi! Speedrun! Menee jo! Mene! Hehe! Ehtisin. Kaljaa. Haist, fuck you, vartija. Mä teen tänne uuden ansa. Noin. Sä jäät sinne. Sovitaanko niin? Mä teen tuohon parikaari. Ja sit mä otan yhden kalja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 24. Ja sit mä hiivin. Mene. Mummo. Vittu. Ja sitten heippa. Hei! Otetaan tästä lehtikaljaa. Ei se huomaa. Mummo, painukaa vittu mun kaupasta. Täällä tätä juoksukaljaa. Juoksukaljat onnistuu. Noniin, mikä seuraava kauppa? S-Market! Haluan kauppaan. Päästäkää kauppaan. Tämä rikotaan penki. Kauppaa. Kali. S-Market. S. Nyt on lapsellista. Banaani. Kaljaa. Mummo. Kaljaa. Minulla 45 sekkaa. Kaljaa. Jääkkiä menee. Ei. Hehehehe. Ette saa mua kiinni. Ette saa mua kiinni. Vitu vartija. Halusin voida ottaa kaljaa. Nee, perkele vittu. Perkele mummot. Vittu. Rikotaan nämä fysiikat. Miksei tässä vois niinku kerätä näitä vitusti banaaneja? Kauppes, painu vittu. Kauppeskin vois käydä kimppuja mummot vai siellä jumalauta! Kaljaa. Natural. Mitä? Tää on epäreilu peli, vartijat juoksee kovempaa kuin kaljaa. Vitu mummo, painu vittu. Mene mummo vittu. Sä on nyt porttikielto mummolle. Painu vittu täältä. Sua ei kaivata enää täältä. Ja. Pornoa. Mä otan 2 varikaljaa. No ja mä tästä vaan kävelen. Mä vaan kävelen. Painukaa vittu. Kattokaa sitä pornoa. Heippa! Vittu ne äkkää. Pahoinpitelijät ei saatana. Pitää taktikoida. Banani. Viedään nää banaanit äkki tonne lähelle tota. Otetaan no. Joilla tietyt mitä sä voit ottaa. Elikkä. Juoksee tästä. Laita 1 banaani tohon. Ja juostaan äkkiä hakee pornoa. Laitamme sen tähän matkan varrelle. Ja se äkkiä. Ei se varten homma, jos mä tästä näin. Ei huomaa. Ja sit juostaan tästä näin. Ei se kaatu siellä. Mun pitää odottaa, että siitä tulee siitä. Tule täältä. Vartija! Ei! Minä! Juokse! Poika juokse! Ei! Vittu se on hyvä. Vittu kun pää ottaa. Veri nousee päähän. Tää vituttaa nyt juosta nopeasti. Se on vitu mummaa painu vittuun.
Masterplan pornoa. Sillä joku Jonne vaan karkkia! Taas tohoa pornot. Äkki tuoda mummo painu vittu. Tosta banaani. Nyt toho banaani. Sairaan nopea kalia. Masterplan! Kaljaa, herkkua ruokapöytään. Tästä tuli pitkä kaljareissu. Ei jumalauta, vartija! Mummo painu vittu. Kuoli saatan. Kaljaa. Miksei ne voisi täkätä? Ois liian helppo peli. Laitetaan tohon banaani. Porno. Yes. Kiertääks varten täältä? Saattaa kiertää, niin laitetaan tuohon. Kaljaa. Sieltä ne tulee. Kiinnity siihen pornoon. Missä mun banaani? Onpastu jo. Vittu nyt vartija sunkaan. Mä menen täältä. Ne pahoinpitelee. Mä oon asia, kun mä passiivinen. Mä oon viaton alkoholin juoksuttaja. Siis tää on Masterplan. Siis tähän näin. Tuo. Ja. Ei ne kuule. Ja sitten tästä vaan. Mä oon viaton. Mitä jo yksi vartija tuolla tekee? Mitä? Joo, tää on hyvä suunnitelma. Tästä mennään. Nyt mennään. Mummo, fuck you. Ei, mene. Yes. Yeah. Ykä has his bear from now. Ykä. The story continue. He'll continue. Running bear, thanks for playing. Antti. Olipas lyhyt peli.